Mä saan käydä kaupassa seuraavan kerran vasta, kun mä oon syönyt kaiken ruuan, mitä täällä kämpässä on. Ja nyt mä en tarvita mausteita tai suolaa tai tällaista. Mä en ala vetää mitään vitun paprikamausteita. Paprika. Ja tää idea lähti siitä, että mä ajattelin, että mun pitää käydä kaupassa. Ja sit mä aloin miettiä sitä. Mun ei pidä käydä kaupassa. Mä käyn kaupassa sen takia, koska mä haluan jotain aina parempaa ruokaa tai hyvää ruokaa. Ja osittain tää idea lähti siitä, että mulla on vitun vähän rahaa tällä. Joten nämä kaksi asiaa yhdistettynä luomaan loistavan asian, joka on se, että mä selviydyn sillä, mitä tuolla kaapissa on. Ja mä säästän sitä kautta rahaa. Mennään kattoo noin kaapit. Eli tässä on nyt kaikki, mitä mun alkuhan tässä ei oo niin mitenkään kovin paha, koska mulla on tosi paljon vaihtoehtoja, joista syödä. Nääkään ei oo niinku semmosia herkullisia vaihtoehtoja. Verrattuna siihen, mitä se pikoinpäivin tulee olemaan, niin mä veikkaan, että nää on aika hyviä. Aloitetaan ihan vaan hernekeitolla ja näkkileivällä. Mä veikkaan, että me saadaan tästä mielenkiintoinen haaste ja pysy mukana. Tai sit lähde tippumaan. Saatana sama. En mä olekaan päättämään, mitä sä teet. Noniin, let's go. Tämä jos joku on elämässä. Ei elämässä ole kyse siitä, että sä koko ajan syöt jotain vitun herkkoja ja sitä ja tätä. Elämässä on kyse siitä, että sä vittu teet jotain uutta, hankit kokemuksia. Etkä vittu vaan löhö ja oo semmoinen paska saatana. Mä olin tänään uuden haasteen ja mä tein siitä video. Haluaisin kuulla millainen se on. Tää haaste menee tälleen, että mä en saa käydä kaupassa ennen kuin mä oon syönyt kaiken ruoan, mitä mun kämpässä on. Ennen kuin mä oon syönyt kaiken ruoan, mitä mun kämpässä on. Okei, eikä siinä sitten. This is how you make me feel. This is how you make me feel. Oh good, oh great sunshine. Oh baby, this is how you make me feel. And I feel good. Haluaisin, että horisoinnin tarkastelun tämä on ehkä hyvä tämä viimeinen sila. Sillä tuo valopaikka on kiva, kun se on sankakas läpi. Nyt mä otan iltapalaksi mysliä, sit mä otan tonnosti loput pähkinät, vähän ehkä puuroa ja sit taas jotain noista proteiinipaskoista. Hyvin vittu noin perseestä. Näin mennään. Ei muuta kuin se olisi sitten day 3 ja aamupalaksi kilomysliä veden kanssa. Jälleen kerran. Seuraavaksi tehdään toi fetajuustopaniini. What the hell? Kuulla ruskea. Mitä toi? Eikö niin Joel? Mitä? Kullaruskea toimii. Kyllä. Toimii yhtä hyvin kuin Emilin polkupyörä. Ja varpaat on ihan jäässä. Toi tuli. Varpaat on ihan jäässä, Emil. Ihan jäässä. Tässä on tää lounas nyt. Piipapupapuu, piipapupapumpem. Tää on rehellisesti.
Seuraavaksi treenataan vähän. Ei mitään ihmeitä, mutta sitä kun pidän edes vähän tästä huolta. No. Vehnäjauhoja ei tarvitse itse pestä. Miten sä peset vehnäjauhoja? Jauhojen lisäksi tarvitset vain vettä, öljyä ja mausteita. Niitä mulla on kaikki. Täällä on paljon ohjeita. Mä veikkaan, että se onnistuu. Syötetään vähän lisää pikku idiot. Vittu mulla on ongelmia oikeesti. Saatana mikä idiot. Ruuasta tänään mä ajattelin, että mä aloitan mun päiväni tuolla eilisellä ruualla. Joo. Niin mä todennäköisesti syön ton. Ja sit mä teen taas vähän illemmalla tommosen samanlaisen paninin kuin eilen. Näissä on päiväys. Niin nää menee todennäköisesti roskikseen kaikki. Nyt meillä loppu nää valitettavasti. Sekä sit mä huomasin, että tässäkin on päivämäärä mennyt. Joten valitettavasti tää oli niinku ehkä yksi parhaista tuotteista sen takia, koska tää vähän niinku loi toivoa ton makaronin suhteen, että mä voin laittaa tätä sinne. Mutta meillä on ruokakermaa ja se pelastaa sen adista. Okei, mut siikatkaa tää setappi. Sitten on taas hernekeiton aika. Ja vittu, mä en jaksa tätä enää. Mä alan hajoamaan. Päivä 4. Mä olen hajonnut. Totaalisesti. Nothing. Here we go. Ja sitten päivällisen aika. Ette arvaa mitä mulla on päivälliseksi, kattokaa tää. Joo, täällä olisit varmaan arvannut. Anyways. Ja sitten olisi päivällisen aika. Täällä on näkkileipää, täällä on hernekeittoa ja täällä on proteiinijuomaa. Se on tosiaan day 5. Ja aamu lähtee käyntiin millä muullakaan kuin kilomyslillä. Sekä sitten vedellä. Ja sekaan totta kai. Ja sitten mä otan vähän tämmöstä kotskuhommaa. Ja lähden kohta töihin, jotta töihin mukaan tällaisen. Ja teen tässä sitten itselleni lounaan. Niin ja semmonen juttu, että jos joku miettii, että miksi mä en korvaa maitoa täällä. Red Bull-kisasta tuli soitto. 2 joukkuetta pääsi Suomesta. 67 hakemusta. Meidän tiimi oli siinä messissä. Ice cold, ice cold. Ei mitään reaktioa, koska alusta asti me tiesin, me ollaan mukana. Mutta mä oon nyt joka päivä kattonut sähköpostin monta kertaa läpi. Ihan vaan sen takia, että mä haluan tietää, että mikä tuolta tulee tulokseksi. Voidaan sisäistä tämän kaiken, että me ollaan lähdössä nyt Barcelonaan. Silleen niin jossain kuukauden sisällä viikoksi kisaamaan. Ja meidän pitää Red Bull-tölkeillä päästä Berliiniin. Vas-y, tu peux. Putain, je peux le temps. Tulin taas tähän ylös syömään mitä muutakaan kuin kilomysliä vedellä. No niin, ja tähän tarvitaan vettä. Boom! Tähän tarvitaan puhdas pesusta tullut kattila. Boom! Okei, tää aamu lähtee käyntiin ihan tuolla pasta carbonaralla. Mun piti syöttää eilen, mä en syönyt sitä eilen. Se syötään nyt. Se menee sinne, noin. Ja sitten tätä gnocchi makaronia mä lisään vähän tonne, koska miksi ei. Ei mene pasta carbonaralla. Vittu. Fuck. Nyt on ruoka valmis. Ainakin ihan just. Mä en tänään maustanut sitä mitenkään. Mä maustoin sitä vähän. Mä laitan sinne aromisuolaa sekaan. Sen verran mä maustoin sitä. Mä en halunnut tilata sitä samalla kun tilasin sen viimeksi. Sitten mä otan tuohon kylkeen vähän
näkkileipää, raijuustoa, mietoa pepperonia sekä suolakurkkuja. En tiedä miksi mun piti katsoa toi, koska mä tiesin, että siinä on suolakurkkuja, mutta koska mä kuvaan itteen, niin musta tulee ihan outo. Okei. Siis se fakta, että vielä 6. päivänä mä saan valmistettua jotain tällaista, on mun mieltä sekoittavaa. Koska kattokaa tää, niin mitä? Mulla on hyvä pasta carbonara. Oikeesti se maistuu hyvältä, se näyttää hyvältä. Mä en tunkenut sen itun mausteita tällä kertaa. Suolakurkkui, pepperone, raijuustoa, 2 näkkileipää. Niin tää on oikeesti hyvä ruoka. Sitten päätetään päivä vielä protskujuomalla sekä hernekeitolla. Nyt tässä ei vielä ole sitä juomaa. Joo. Ja fiiliksistä sen verran, että... Noniin, ja hei seiska. Let's go. Mä menen vaan puhtaasti järjestyksessä. Mikä on mieluisin tällä hetkellä syödä? Niin mä syön sitä. Ja sit jossain vaiheessa mä oon semmosessa tilanteessa, että voi vittu, että ei oo mitään enää syötävää. Ja sit katsotaan mitä mä teen. Mutta nyt on tosiaan tän päivän jälkeen mennyt viikko pelkästään sillä, mitä kuivakaapeista löytyy. Kuivakaapeista? Onks se saa? No anyways, kaikki saa ideat kiinni. Taikka jääkaapista. Ja meillä on vielä aika paljon täällä loppujen lopuksi. Ja nyt mä kelasin, että mä teen tosta pikapuuroa tai kaurahiutaleita mansikkahillolla. En tiedä miksi en oo ennen tainnut tehdä. Siis kuinka P8 mä alan oikeesti tuntea sen nyt kehossakin, että mä en saa tarpeeksi ravintoa. Toki mä oon syönyt silti vähän silleen huolestumasta. Mä olin eilenkin illalla friendin kanssa ja sit ei tuu vaan syötyä, koska normaalisti mä saattaisin käydä kaupassa hakea jotain välipalaa tai jotain. Tulee syötyä vaan tosi paljon vähemmän sit ja sitä kautta ei oo kyllä energiaakaan oikeesti samalla. Day 10 ja ei mitään pitkiä puheita. Tähän mä syön hernekeittoa ja mä syön proteiinijuoma. Syön proteiinijuoma. Se on day 11 ja päivä lähtee käyntiin samalla mitä mä söin eilen illalla, eli makaroni ja puuro. Mä pakko sanoa, että tosta jää kyllä puuttuu jotain tosta kuvasta. Se ei oo hyväksi mulle. Nyt ei oo muutakaan. Nyt on jotain hidastus tähän. Ei oo niin paha. Ruskikastikepastaa laittaa sinne mukaan tämmösiä luomukikherneet. Musta tuntuu, että sillä saa ihan jees. Tällä hetkellä niin näkeekin, mulla on sellainen miedosti, mulla on aika nälkä ja sit mulla on sellainen olo ihan kun mä nukkusin vittu aivoissa. Mulla ei niinku oo energiaa käytännössä vaan. Mut joo. Mä oon tottunut saamaan jostain semmoista niinku ruuasta sen mielihyvän tunteen. Ja kun mä katson tätä ruokaa, niin mä en näe tässä hirveästi mielihyvää. Esimerkiksi jos mulla on suklaamakuinen manna suurimo, ja mä tiedän, että mulla ei ole maitoa, ja mä tiedän, että mun pitää syödä se, niin sit mä syön sen niin veteen keittyneen. Se ei voi olla yhtä hyvää ainakaan veteen keittyneen. Niin ehkä toi on sille, että maitoa mä oon aika paljon käyttänyt. Seuraavaksi mä syön kilomysliä veden kanssa ja mä juon proteiinijuomaa. Kohta lähestytään viikon rajaa day 13. Bau, bau, bau. Ja nyt on kuulkaa sellainen tilanne, että mulla on taas kiire, mulla on 20 minuuttia aikaa. Mä käyn suihkussa, sillä aikaa makaronit kietuu tossa. Sit mä otan taas mukaan, sit mä lähden dösää, sit mä menen töihin. Let's fucking go. If there's one thing that I know, we're gonna make it.
Ja joo, tosiaan nyt jatketaan niin riisilinjalla. Kauanhan tämmönen paketti kestää, kun se on pelkkää riisiä. Tää on nyt niinku 1/3 mennyt. Mitä tuonne nullit mukaan? Mä laitan johonkin rasia ja sit mä syön siinä mussissa. Tän mä juon nyt. Noin. Ei vittu. Tuntuu ihan kuin ois Elsa Frozenista, kun... Sitten mä huomasin, että mun hymy oikeastaan jäi ihmisten mieleen tosi voimakkaasti. Toi kurkku on ihan fucked up nyt. No niin, D14. Merkkasin tonne ja... nyt ollaan menty 2 viikkoa tosiaan tätä haastetta. Ja olo on mitä parhain, niin kuin huomaatte. Tänään on tosiaan riisipäivä. No niin, sit lähtee päivällinen, mikä onkaan tosta vähän makaronia ja sit vettä tosta. Sit varmaan loput myslit ja jotain proteiinijuomaa. Alkaa kyllä tää haaste riittää itelle pikkuhiljaa. Ei niinku, musta tuntuu, että mä oon oppinut aika paljon nyt niinku arvostaa ruokaa enemmän ja niinku kiitos, että nyt riittää. Kyllä mä siis pystyn vielä, mä teen tätä vielä nyt ainakin tän päivän loppuun asti, et nyt pääsemässä takas tuohon himaan ja mä lupaan mä nousin kipeäksi. Aivan 100% varmasti. Siis mysliveden kanssa mä sanon. Hyi helvetti. Ihan oikeesti. Koittakaa joskus. Se tunne, kun sä syöt hyvää ruokaa. Sulla tulee semmonen jokainen sun solu vaan räjähtää ja reagoi sen ruoan kanssa. Ja, se on niin kuin rasvainen pizza, missä on smetanaa. Tää on sen vastakohta. Tämä on sen vastakohta. Ja samalla mä tajusin myös tämmösen. Miten on tosi kuivaa, kun mä syön tätä näkkileipää. Mut samalla tää aiheuttaa janon. Ja sit kun mulla tulee tarpeeksi jano, niin sä tiedät, kun sulla on kova jano, että kuinka hyvältä vesi maistuu silloin. Vesihän on ihan saatanan hyvää. Vesi on oikeesti ihan saatanan hyvää. Sitten mä huomasin, että mun hymy oikeastaan jäi ihmisten mieleen tosi voimakkaasti. Mä en oikeesti tiedä, jos mä tulos nyt jo kipeäksi. Aiheuttaako tää niin vahvoja reaktioita oikeesti? En tiedä. Näkee myöhemmin. Miksi mä teen tälle? Mulla on ongelma. Mikä ongelma? Nytkyttelyongelma. Okei, tää on mennyt vanhaksi. 31.12.2023. En ole siis laittamassa näitä mun suuhun. Piste. Mikä näis mulla oli päivässä? Näitähän mä söin jo eilen. 24.3.2023. Mä söin näitä eilen ja nää maistuu ihan vitun pahan. Nää maistuu muovit, nää maistuu pahvit, nää maistuu kaiken paskan sekoitukselta. Eikä mikä ihme, kun mä olin yli vuosi sitten mennyt pilalle. Tässä on varmaan sit sama. Joo, siinä on sama. Ok. No, mä otan vielä näkkärin tähän kylkeen ja sit mä vielä porskuun. Tuntuu kyllä legit hyvältä, että mä saan heittää tätä paskaa. Oh my god! Mulla oli suklaamuroa jäljellä. Come on. Come on. Come on. Joo, näkkäristä. Ei vittu. Tää on kyllä hyvää. For themselves. Yeah, we've talked about it. Yeah, we have. I'd like everybody who comes. Tosiaan, koska mä en tavallaan läpässyt tätä haastetta, mulla on tuolla vielä syömättä proteiiniauhoja vaikka mitä, niin mä ajattelin, että mä kidutan itteen sen verran, kun mä olisin ehkä kitunut sit noista raaka-aineista niin erilaisilla mausteilla. Niin mä otan näitä jokasta sellaisen lusikallisen. Ja sitten katsotaan, että kuinka monta näistä mä edes ylipäätään kestä. Mä haluan kanelilla. Tää on ehkä helpoin näistä.
kaneli. Paprika kuulostaa. Meitä valkosippuja ainakin vikaksi. Hyvin vittu. Se oli paha. En tykännyt. Paprika. Ei voi olla parempi ainakaan. Mulla on kyllä vesilasi tästä, mä otan ton vasta lopuksi. Sitten seuraavaksi karri. Sitten vikaksi valkosipuli. Karri oli ihan vitun hirveä, mulla alkaa vähän oksittaa edelleen. Mä vaihtelen sen, niin sen kahden väliltä, että hyvin vittu tää on ällöttävää ja että vittu mä kyllä pystyn tähän, että tässä ei oo mitään pahaa, että nää on vaan mausteet. Koska kyllähän nää aiheuttaa reaktioita. No niin, vika valkosipuli. Tää ei oo paha, tää maistuu vaan niinku terveelliseltä. Ei hyvä, mutta ei paha. Nyt mä sanoisin, että tää haaste on ainakin jollain tavalla tehty. Alkoipa närästää vähän. Olisi tarkoitus syödä seuraavaksi noin Kariniemen liekkisiivet, mutta saa nähdä, että nyt närästää. Nyt veisi. I might pull up to your party. Keep a glizzy on me just in case he try to rob me. You don't get caught. Something's wrong. I'm still freezing. I don't know why. Very much. That helps me so much. Drink a shot of local alcohol with the drunk man. Thinking about all these memories.